Meidän musiikin tekijä Vesa laittaa musiikit paikalleen. Millainen on sun työprosessi tässä salkkarissa? Työprosessi on semmoinen, että meille tuodaan nämä läpysket VHS-nä. Mitä tää on siis? Siis ohjaaja kirjoittaa tähän, että millaisia musapaikkoja ja minkälaista Ja minkä tyyppistä? eri ohjaajille, niin selvästi eri tapa niin kun, painottaa jotain juttuja. Niin. Ja sitten välillä muuttuu koko systeemi, että musiikkiajatusmaailma pikkasen muuttuu, niin kun nyt on vähän ollut puhetta siitä. Ollaan päätetty ruveta käyttämään originaalilevymusiikkia, eikä pelkästään tätä sarjaa varten sävellettyä musiikkia. Marko on ikään kuin taiteellinen tuottaja, että se vastaa siitä taiteesta ja mä vastaan sitten kokonaisuudesta. Työhöni kuuluu kaikki se, mikä kuvassa näkyy ja ääniraidalla kuuluu.